Elikkä moro vaan kaikille, se on Koippoja täällä. Tänään meidän puidaan farmissa siis Urjanvaarassa. Täällä on yö, nyt meni työntekijöille. Oottakaapas kun mulle tuli viestiä. Oho, nyt on vielä vähän vastaan viestiä. Joo, se tulee kohta. Oi, tässä ei just yhtä tehoja tässä pehkässä. On vähän huono puiva. Sillä välin kun työntekijä puivi, niin tätä otetaan vaan. Missä se nyt on? Tämä pienpuoli. Käydään nukkumassa uuniin, paitsi että riippuu, että aina voi puida sitä voimaa. Voidaan puida lisää. Meillä on nimittäin tässä, jos kysyt, että missä ollaan puimassa, tai siis on puimassa tässä, niin tää on Urjanvaarassa 12 pellon pitkään pelattu mappi. Tässä tuo meidän S-sarja hakee 10 pellolta. Tässä kohta haetaan, kun tämä viety. Tullaan tilalle, siinä on 6 sarjalaista, siinä on teotsia ja täällä on 2 junkkarin kärriä, siinä on M-sarjalaista ja siinä on kuivuria. Eikä kysykö, jos tää on huonossa paikassa, koska tää on vähän huonossa paikassa, koska en älynyt silloin asettaa sitä tuohon paremmalle paikalle, kun tää tuli tää modi. Tää on aika vanha kuivuri, eikä se ollutkaan kuin viime talvena oikeastaan. Niin. Tää on täysin pellolle ja mennään sitten tässä. Mulla ei oo tietoa, missä mun kaivuri on. Eli Komatsu pehkuja on jo tuolla. Tää varmaan sekin joskus hakkee, mutta en mä nyt kun lantoja lämmittelillä, niin se nyt pääsee. Mä juoksen sinne tässä kun tässä on tätä
katsoa että onko mä tuon 11 pellon vetänyt. Sitä ei ollut vielä. Sitä ei videoida. Tää pitäis kestää hetki, kun mä juoksen sinne. Tää on tää puuta. Täällä on vähän pitkin puolta. Kohtaapa ollaan siellä pellolla. Haen tuon traktorin kotiin ja mennään sinne pellolle. Täällä on lantaa. Mutta jos viljasäile onpa hyvää viljaa. Kun täällä levällään kenties mä liitin on. Sitä tarvitsee sulla olla levällään täällä. On niin. Päättää ajaa kotiin. Timelapsea pitää keksiä jotenkin sitten jossain kohtaa. Saakeli. Tää on nelossarjalainen S. Vitossarja S on tähän peliin julkaistu. Tai ei mulla sitä modia. Jolla on joku tarvetta. Tällä on tarvetta tällä modilla. Tää on nelossarjalainen paljon parempi kuin vitonen. Suunnanvaihteen ja tuo se vitossarja on ihan hyvä, kun siinä on pitkät ne varret, niin apulangat sopii hyvin olemaan siinä. Seuraava video onkin varmaan, että kynnättää näitä peltoja täällä. Edespäin. Tää sitten sen tuon tukspotterin kanssa. No se olisi siinä. Se on. Kiitos kun katsoit. Se on moro.